Moikka, mä oon Henna-Riikka Laaksola, mä oon näyttelijä. Ja mä oon Valtteri Lehtinen ja mäkin oon näyttelijä. Miten susta, Valtteri, tuli näyttelijä? Ihan harrastuksen kautta oikeastaan. Ensin mä harrastin sitä teatteria siis ja sitä myöten sit vahingossa päädyinkin alalle ja oon sit työllistynyt siitä kautta ja näin. Miten itsestäsi? No vähän sama polku siis. Mähän harrastin sitä pitkään niin kuin ihan lapsesta lähtien ja sitten mä jotenkin ajauduin siihen, kuinka niin kuin ne alkoi vaan vetää ne työt, niin kuin tavallaan tuli aina lisää. Sitten joskus mä oon myös miettinyt sitä, että onko mä koskaan käynyt niin kuin sellaista keskustelua kenenkään kanssa, onko mä koskaan tehnyt sellaista valintaa. Ja niin. Mä en niin kuin muista semmoista, että kyllä mä oon aika lailla niin kuin, mä oon jotenkin aina niin kuin tehnyt tätä vaan, että se on niin kuin vaan mennyt eteenpäin. Tuntuuko susta, että sun töissä tai uralla tai silloin nuorena, kun uralle on päädytty, niin sua on jostain ulkoa ikään kuin ohjattu tiettyyn suuntaan valitsemaan nyt taideala tai valitsemaan joku tietty? No, tavallaan kyllähän niin kuin se, että mä oon päätynyt harrastaa teatteri tai teatteriaineita, ylipäätään taideaineita, niin on ollut silloin lapsena semmoinen, ei se ole ollut niin kuin mun oma päätös. Että kyllähän mut on siis vanhemmat pakottanut sinne, kiitos vanhemmille, mutta siis nehän on mut sinne laittanut, niin kun mä aloin vaikka harrastaa viulunsoittoa 6-vuotiaana ja sitten menin musiikkiluokalle ja tanssitunneille, ja niin en mä muista, että mä olisin niin itse silleen, että ei, niin kun, kyllä mä varmaan olin kiinnostunut niistä, mutta että kyllä mut niin kun laitettiin sinne, että se oli jostain niin kun, jonkun muun tavallaan, niin kun, niin, kyllä mä nykyään olen siis kiitollinen siitä, mutta et, siis sillä, että se ei ole tullut mun pyynnöstä, niin mä niin koen. Joo, mulla oli silleen, että mua ehkä jo niin kuin vähän omasta perheestä, myös meidän niin kuin perhehistorian takia yritettiin pikkusen ehkä painostaa just itse asiassa niin kuin matikan pariin. Ihan ja totta. Just, joo, että joo. Se oli sellainen pieni paine ja mua taas itteeni sitten, ne ei, se ei ollut mun juttu. Okay. Ja mä en kokenut olevani siinä hirveän hyvä. Joo. Ja no kaiken lisäksi se meidän, mä olin ranskankielisessä koulussa, että se myös tavallaan, totta kai se kieli oli siinä yksi tekijä, että jos se muutenkin tuntui haastavalta, niin saattoi olla vielä haastavampaa muulla kuin äidinkielellä. Mutta mä koin taas tuommoista painetta. Okei, oliko se niin kuin silleen, koit sä, että se olisi liittynyt sukupuoleen just? No ehkä niin kuin meidän perhehistorian takia, ehkä pakko myöntää, että joo. Haluaisin tietysti sanoa, että ei tietenkään, niin. Mutta pakko myöntää, että ehkä vähän. Joo. Entä mitäs sitten, kun sulla on sisko, joo. Niin oliko hänellä samanlaista vai oliko hänellä sitten just, että hänet vietiin balettitunnille tai niinku jotain stereotyyppistä? No meidän sisko taas on sitten luontaisesti ollut itse asiassa lahjakkaampi näissä asioissa kuin minä. Niin kuin ja, tiedeaineissa. Joo, ja sitten lopulta hän lähti opiskelemaan kansainvälistä politiikkaa ja tavallaan niin kuin Oikean ammatin itselleen, niin taidehuttua. Just niin, mutta se oli myös selvästi niin kuin osaavampi ja lahjakkaampi niin kuin koulunkävijä kuin minä. Mutta itse asiassa mikä nyt, tavallaan nyt mä itsekin vähän shokissa, koska me just ennen kuin me alettiin kuvaa tämä video, niin luettiin siitä, että PISA-tutkimusten mukaan Suomessa tytöt pärjää poikia paremmin esimerkiksi matematiikassa. Mm. Mutta silloin, kun me puhuttiin tästä äsken, niin mä en itse asiassa osannut rinnastaa tätä mun omaan perheeseen tai mun sisaruksiin. Että meillähän se itse asiassa jotenkin vahingossa varmaan sitten menee just noin. Jep. Mutta niin, mitkä on syyt tähän? Niin, että kuinka paljon meitä niinku ohjataan jotenkin ulkoa päin, kuinka paljon koulussa ohjataan, onks niinku... Koitko sä, että sua ohjattiin koulussa jotenkin muuhun kuin sitten matematiikan tai muiden niin kuin, tommosten tiedeaineiden pariin? No, mun on ehkä vähän vaikea niin kuin sanoa siksi, että kun se oli tosiaan musiikkiluokka ja meillä oli niin kuin taideaine niin kuin painotteinen se koulunkäynti. Et mä olin ihan hyvä aina niin kuin tiedeaineissa myös, että matikka oli mulle ihan silleen kiva aina, mä niin kuin ihan tykkäsin siitä. Mutta joo, ei meillä kyllä ehkä, niin kuin, se oli niin kuin sisäänkirjoitettuna se, että me kun laulettiin siellä kuorossa ja mä olin Kasper Kummitus ja niin kuin, joo, mutta jotenkin silleen se meni, että joo, ei varsinaisesti tyrkitty. Niin, ehkä siinä on ainoa, mitä mä mietin, niin semmoista niin kuin klassiset, just tää niin kuin kässä ja puutyö, ja niin niissä oli niin kuin musta semmoinen vahva, että tytöt meni niin kuin kässään ja pojat meni niin kuin puutöihin. Okei, meillä oli taas sitten
eri tavalla. Mä koen, että meidän koulussa tuommoista painetta ei oikeastaan ollut, vaan meillä kaikki teki myös ihan niin kuin pakosta kaikkea. Halusit tai et, tai tykkäsit tai et. Niin tota, mä en ole kokenut tuommoista ohjaamista jotenkin. Jos on niin kuin, jos on vallalla joku tämmöinen yleiskäsitys, että jotenkin just ohjattaisiin pojat puukäsitöihin niin. Tai pojat sinne niin kuin matikka, fysiikka, kemiatunneille ja tytöt sitten johonkin, johonkin muuhun, niin meillä ei kyllä tuommoista oikein ollut. Mitä sä luulet, että missä se sitten johtuu, että just vaikka niin kuin toi, mistä puhuttiin toi PISA-tutkimus, että tytöt pärjää paremmin vaikka just matikassa, mutta sitten tiedealat on miespainotteisia, niin mistä se johtuu? Ja ilmeisesti vielä on niin, että Suomessa tämä on niinku tosi, tosi jakautunutta, että yksi jakautuneimpia siis mun olisi edemmäistä. Niin, mun on pakko sanoa, että mä en tiedä. Mä en jotenkin käsitä, että miksi se menee noin. Niin. Että minkä takia. Ja sit niinku naisvaltaisempi aloja selvästi on just terveydenhoitoala. Mm. Tai niinku, niin, ja siellä on niinku teknologia, teollisuus, ne on niitä miesvaltaisia. Niin. Et mistä syystä, ja mä oon niinku ihan vilpittömästi yrittänyt nyt tämänkin videon tiimoilta käsitellä tätä päässäni paljon, ja miettiä, että et, no, onhan tämä nyt oltava jotkut selvät syyt. Niin. Mut mä en keksi, että minkä takia tavallaan se tyttö, joka on tosi lahjakas matematiikassa, ehkä jopa kiinnostunut siitä, niinku haluaisi lisää, niin mihin se tyssää? Niin, justiin. Että ne voi olla myöskin niin, että ne on tavallaan vaikka ala-asteella kiinnostuneita ja lahjakkaita. Tai hyviä. Tai hyviä, niin. Ja niin kuin ilmeisesti onkin näiden tutkimusten mukaan. Niin. Että ei niin voi olla, vaan ovat. Ovat. Niin. Että mihin se tyssää ja sitten myös se, että miten sitä voisi tukea niin, että se kiinnostus pysyisi ja se itsetunto pysyisi myös sen niin kuin vaikka yläasteen yli. Että sitten hakeuduttaisiin vaikka niinku lukioon ja myös siitä jatko-opiskelemaan niinku näitä aineita. Tai ammatilliseen, missä pääsisi suoraan niinku vielä helpommin teknologiaan, ehkä niinku pariin kiinni suoraankin. Niin. Mutta siis mä luulen, että se on jotain niinku silleen yhteiskunnallista. Että se ei ole pelkästään niinku opojen tehtävä tai niinku vanhempien tehtävä. Mutta se on jossain semmoisessa meidän niinku kulttuurissa jotenkin sisäänleivottuna. Jossain pienissä asioissa semmoisessa, niinku, että jos pitää korjata joku digiboksi, niin sit se on niinku, se on usein se niinku isä opettaa sille pojalle ennemmin kuin sille tyttärelle. No nyt tässä tuli taas tämä niinku vanhempien niinku syyllistys, mutta niin. Sellaisissa pienissä asioissa, mitä on niinku, mitkä toistuu sit yhteiskunnassa. Niin mikä on järjetöntä, koska sen ei tarvitsisi tehdä niin ja sen ei tarvitsisi mun mielestä ainakaan olla mitenkään rohkeeta tai erityistä, että et nainen on esimerkiksi niinku menestyvä tiede tai siis teknologia-alan ammattilainen. Jep. Sen ei pitäisi olla mitenkään poikkeuksellista ja siksi, koska se ei ainakaan, en usko, että sulle, mutta ainakaan myöskään munkaan mielessä, se ei ole mitenkään ihmeellistä. Mutta sitten kun katsoo noita tilastoja, niin yhtäkkiä se ikään kuin onkin ihmeellistä. Niin. Että voiko tässä, tiedätkö, onko tässä joku semmoinen, että sitten jossain yläasteella aletaan niinku hakea niitä ekoja kesäduunipaikkoja ja siellä jotenkin jo automaattisesti, tiedätkö, lähdetään eriytymään silleen, että okei, tonne mansikan myyntiin tai johonkin niinku lastenhoitajiksi. Mimmit ja sitten pojat pääsee johonkin, niinku, johonkin raksalle. Niinku, niin. Käykö siinä joku tommonen, että sut vaan niinku paineesta pakotetaan? Niin. Vai niinku, missä se syy on? Mä en tiedä. Ja mä haluaisin kuulla vastauksen. Se varmaan ainakaan ei ole biologiassa. Se niinku on varmaa. Niin. Että siis on jotain niinku tollaista sosiaalisesti tai kulttuurisesti opittua. Ja nyt musta tuntuu, että erityisesti kun tekoäly tulee ja niinku meidän pitäisi olla kaikkien niin kuin edustettuina siinä sen niin kuin kehityksessä, niin todellakin pitäisi saada tytöt siihen mukaan tosi vahvasti. Ja onneksi meillä myös on roolimalleja, Linda Liukas tai joku muu vastaava, mitkä on niin kuin ihan mahtavia tavallaan pop-tähtiä myös tässä. Ja niitähän meidän pitäisi saada vaan lisää, niin tavallaan saataisiin semmoisia hyviä esimerkkejä, niin kuin kannustavia esimerkkejä, että on myös siistiä niin kuin osata just näitä asioita, teknologiaa ja matikkaa ja tiedettä. Ja jotenkin se niin kuin vertaa meidän omaan alaan, joka niin kuin puhuttiin aluksi, että meidän ala on selvästi naisvaltaisempi, niin. Samoin kuten vaikka joku hoitoala. Niin yhtä lailla meidän alalla se todistetaan ihan helposti. Me tehdään samoja asioita, me ollaan kykeneväisiä sekä miehet että naiset ja niin kuin muu sukupuoliset samoihin asioihin. Just niin. Niin mä rohkelen nyt Hende puhua sunkin suulla, mutta me ainakin kannustetaan siihen, että
että tytöt, pojat, kaikki suuntaisi siihen, mitkä on sun omat vahvuudet. Niin, just niin. Että ehkä se, että löytää sen oman jutun, mistä on kiinnostunut, on se sitten ihan mikä tahansa, vaikka leipominen tai traktorit, aivan sama. Mutta että löytää sen oman jutun ja oikeasti rohkeasti menee sitä kohti, riippumatta siitä, mitä esimerkiksi just sukupuolta edustaa. Ja, niin, ja kyseenalaistamaan ne paineet ehkä, mitä sä itse koet. Niin. Poika hoitoalalla, tyttöteknologia-alalla, kyseenalaista, onko se ja ok, miettii, ja sä huomaat, että se on. Juuri näin. Hyvä. Hei, jes.